Minulla on täällä vieras Markus Ylijokipi Tampereen musiikkiakatemiasta. Tervetuloa. Hyvää huomenta, kiitos. Ja syy, minkä takia olet täällä, on se, että Pyynikki-sinfonia on Tempo-palkintoehdokkaana. Ja mitäs mieltä olet tästä ehdokkuudesta noin kaiken kaikkiaan? No, ollaan tietysti tosi iloisia ja ylpeitä siitä, että saadaan olla kisassa mukana ja tässä niin kuin loppusuoralla. Ja ylipäätänsä tämä Tempo-palkinnon lanseeraus on ollut kyllä hieno juttu nyt tänä vuonna. Ja varmaan sitä hyvää pöhinää tullut tuonne, uutta pöhinää tuonne klassisen musiikin kentälle. Sitä ollaan toivottu ja ollaan toki iloisia, että tämä on otettu myöskin hyvin vastaan. Ja tosiaankin äänestys päättyy sitten ensin lauantaina, että nyt ruvetaan kehumaan Pyynikki-sinfoniaa no niin. Oikein urakalla. Mutta lähdetään perusteesta liikkeelle, eli kerro aluksi, mikä tämä Tampereen musiikkiakatemia oikein on. Joo, Tampereen musiikkiakatemia on Tampereen ammattikorkeakoulun musiikin koulutuksen ja Tampereen konservatorion yhteistyön tunnus. Eli toteutamme yhteisiä ammatillisia opintoja, eli yhteismusisointia, produktiotoimintaa tämän musiikkiakatemian tunnuksen alla. Hmm. Ja tämä on hirveän kätevä juttu meille. Me saadaan niinku molemmista taloista niinku synergiaetuja ja sitten yhteisiä sisältöjä tällä tavalla niin kuin saman sateenvarjon alle. Niin, eli se on tavallaan ikään kuin sellainen katto sateenvarjon tälle kaikille toiminnalle. Just näin, eli että oppilaitokset, siellä on TAMP-musiikki ja Tampereen konservatorio. Tätä musiikkiakatemian toimintaa pyörittää. Juuri näin. Ja Pyynikki-sinfonia on yksi osa tätä toimintaa. Minkälainen tämä Pyynikki-sinfonian toiminta oikein on? No, Pyynikki-sinfoniassa on semmoinen 50 vähän kokoomalasta riippuen ammattiopiskelijaa, toki myöskin musiikkiopiston puolelta, sieltä aina kellokkaita löytyy sinfoniaorkesteriin mukaan. Ja orkesteri toimii hyvin vireästi, eli ihan niin kuin ylpeänä voi sanoa, että kyllä meillä niin kuin tekemään pääsee, että orkesteri konsertoi. Tai pitää vuosittain, vähän riippuu ehkä laskentatavasta, mutta semmoinen niin kuin puoliset tusinaakin periodia. Niin kuin barokkiorkesterista isoon sinfoniaorkesteriin viihdemateriaaleja tehdään, operaa aina tasaisin väliajoin. Tämä kuulostaa tämmöiseltä aika massiiviselta toiminnalta. Miten se pysyy oikein kasassa? No, hyvällä suunnittelulla tietysti tässä niin kuin musiikkiakatemian taiteellisena suunnittelijana, onhan siinä totta kai haastetta ja aikataulutuksia tehdään hyvissä ajoin ja tosiaan tämmöisenä niin kuin periodiviikkoina töitä tehdään, eli tietysti toki vähän lavennettuna, mutta muuten tietysti pyritään semmoiseen niin kuin samantyyppiseen työrytmiin, niin kuin ammattilaisorkestreissakin on sitten tuolla työelämässä, että usein meillä on semmoinen niin kuin periodiviikko plus siihen ehkä muutama ylimääräinen valmistava päivä ja niiden puitteissa sitten ne konsertit tehdään. Mm. Eli Markus Ylijokipi, sinä olet siis taiteellisesta tuotannosta ikään kuin tässä toiminnassa vastaava. Joo, mun tehtäväni on suunnitella ohjelmistoja, olla yhteydessä vierailijoihin ja muutenkin tässä tuotannossa niin kuin katsoa kokonaisuutena sitä, että minkälaisia ohjelmistoja noin niin kuin isommassa mittakaavassa on vuoden aikana ja sitten tietysti eri lukuvuosien aikana. Toki tavoite on se, että opiskelijat pääsis soittamaan mahdollisimman monipuolista ohjelmistoa niiden vuosien aikana, mitä täällä oppilaitoksessa ovat opiskelemassa. Mm. Juuri tuosta pitikin kysyä, että miten tämä linja oikein tulee, minkälaista musiikkia soitetaan kaiken kaikkiaan tämän Pyynikki-sinfonian puitteissa? No, toki meidän tärkeä tehtävä on soittaa sitä niin kuin perussinfoniaorkesteri niin kuin ohjelmistoa, eli jotta niin kuin se tulee tutuksi, se on tietysti selvä. Mutta emme me missään tapauksessa unohda esimerkiksi uutta musiikkia. Että kyllä me joka vuosi käytännössä meillä on usein ollut myös jonkinnäköisiä kantaesityksiä tai vähintään niin kuin aikamme musiikkia siellä mukana. Viime aikoina
sitten myöskin vanha musiikki tai barokkimusiikki on saanut meille vahvistusta, että meillä on TAMKiin tullut, ollaan saatu hankittua laadukkaat barokkijouset koko jousistolle ja myöskin sitten tätä ohjelmistoa sitten varsinkin tuon meidän viululehtorin Sirkka-Liisa Kaakinen-Vilhin ohjauksessa niin on sitten lavennettu. Eli molemmista päistä musiikkihistoriaa niin lavennetaan, mutta toki ytimessä on se perussinfonia- ja orkesterikirjallisuus. Aivan. Tuli tuosta jousista mieleen, että mitä merkitystä tämmöisellä jousilla oikein on barokkiorkesterissa? Näin kerron nyt maalikolle. No silloin 1700-luvun aikana, barokkin aikana, niin barokkijousi, siis jousisoittimien jousissa oli tiettyjä muutoksia. Tai se oli erilainen verrattuna moderniin jouseen. Siinä oli tietynlaisia pieniä rakenteellisia eroavaisuuksia, jotka sitten tekee sen ehkä barokkimusiikin fraseerauksesta jollain lailla ehkä niin kuin helpompaa tai ehkä niin kuin luonnikkaampaa, näin voisi sanoa. Ei toki tietenkään, totta kai on selvää, että modernilla jousella barokkimusiikkia voi tietysti soittaa ihan yhtä hyvin, mutta totta kai se niin kuin ammattiopiskelijalle, jousisoittimen opiskelijalle, niin tähän tällä tavalla sen oman soittimen historiaan tutustuminen on tietysti äärimmäisen arvokasta. Aivan, se antaa uutta näkökulmaa ikään kuin tähän soittamiseen. Kyllä. Käydään katkolla nyt ja sitten jatketaan keskustelua Markus Yliokipiin kanssa. Ja vieraana on siis Markus Yliokipi Tampereen musiikkiakatemiasta ja syy, minkä vuoksi hän on täällä, ei ole pelkästään se, että hän on mukana tässä taiteellisessa toiminnassa, vaan myöskin sen takia, että Pyynikki Sinfonia on Tempo-palkinto ehdokkaana ja musiikkitalossa sitten palkitaan nämä voittajat maaliskuun 2. päivä lauantaina. Mutta nyt on vielä äänestysaikaa jäljellä siis lauantaihin saakka ja ollaan tutustuttu nyt tässä tämän orkesterin toimintaan. Ja miten Markus Yliokipi näet tämän Pyynikki Sinfonian toiminnan opiskelijoiden ja koko opiskelun kannalta? No kyllähän meillä tämä kaiken kaikkiaan yhteismusisointi ja tietysti tämä orkesteritoiminta on ihan tämän opiskelun niin kuin ytimessä TAMKissa ja Tampereen konservatoriossa. Ja ehdottomasti se on se joka näitä opiskelijoita myöskin motivoi ja jota me ainakin itse pidämme niin kuin tämän meidän oman koulutuksemme semmoisena niin kuin asiana, mistä mä olen tosi ylpeä ja mitä mielellämme hehkutetaan, että kyllä meillä niin kuin tekemään pääsee. Meidän orkesteritoiminta on kaiken kaikkiaan monipuolista, että meillä toimii puhaliorkesterit hyvin ja sitten myöskin kamarimusiikkitoiminta, että ei ainoastaan tämä orkesteri. Eli tämä on yksi osa tavallaan sitä opiskelua ja kaikkea Kyllä. Sitä toimintaa, juuri näin. Sanot tuossa, että tämä itsessään ja tämä orkesteri motivoi, niin saadaanko nuoret mukaan tähän toimintaan kuinka innokkaasti? No kyllä vaan, kyllä ei ole ongelmia siinä ollut, että et tietysti toki sen niin kuin, se resepti sinänsä on niin kuin aika lailla yksinkertainen, että kyllä sitä siis motivaatiota löytyy, kun tehdään kunnolla ja oikeasti. Niin. Että niin kuin isoille areenoille, että tuonne Tampere-talon lavalle kattaus pystyy ja pelit soimaan, ja kyllä siellä niin kuin parasta koitetaan ihan koko ajan. Sinänsä samanlainen resepti se on kuin sitten tuolla musiikkiopistoissakin nuorempien kanssa. Eli täytyy olla kuitenkin tavallaan semmoista riittävää kunnianhimoa myöskin, että ei soitetakaan ukonoa. No totta kai täytyy olla ja se mitä valitaan, että mitä tehdään, niin tietysti täysillä tehdään niin hyvin kuin mahdollista, että se resepti on tietysti on niin kuin kaikilla muillakin, ammattilaisillakin. Aivan. Minkälaista ikähaarukkaa tässä Pyynikki Sinfoniassa on? Minkälaisia soittajia? No kyllä siellä niin kuin 20-30 välissä varmaan niin kuin suurin osa on. Että tietysti toisen asteen, Tampereen konservatorion toisen asteen ammatillisen koulutuksen opiskelijat, niin siellä on lukioikäistä
ikäistä sitten joitakin saattaa olla. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin myöskin musiikkiopiston puolelta sitten toki sieltä sitten niin kuin pitkälle tai nopeasti ja pitkälle edistyneitä soittajia, niin tietysti otetaan sitten aina mukaan mahdollisuuksia mukaan. Mutta tuommoinen niin kuin korkeakouluopiskelija haarukka, se nyt käytännössä on. Juuri näin. Ketä kaikkea tässä sinun lisäksesi on tässä toiminnassa mukana? Tässä vaihdetaan kuitenkin jonkin verran henkilökuntaa tämän tasoisen pyörittämiseen. No kyllä meillä omasta niin kuin TAMKin henkilökunnasta, niin siellä on useitakin ihmisiä, että musiikin yliopettaja Pekka Ahonen on tämän orkesterin intendenttinä ja tekee näin ollen paljon työtä sen mukana. Sitten kapellimestareista meidän talosta, niin itse lisäksi niin esimerkiksi TAMKin lehtori Tuomas Turjaako on johtanut paljon ja konservatoriolta Jaana Haanterää. Nyt muutamia mainitakseni enää meidän omasta väestä. Mutta toki meillä sitten vierailevia kapellimestareita käy hyvinkin usein, että nytkin meillä maaliskuun 22. päivä on täällä Tampereella Aleksanterin kirkossa orkesterin seuraava konsertti, jonka tulee johtamaan Jan Söderblom. Ja että näitä niin kuin työelämäyhteyksiä tietysti pidetään tätä kautta hyvinkin vireänä. Ja se varmaan sitten laittaa tiettyä kutinaa opiskelijoihin, kun Söderblom tulee johtamaan. No totta kai siitä näistä niin aina nämä käytetään sillä tavalla hyödyksi, totta kai, että ainahan se virkistää. Totta kai, joo. Vierana on siis Markus Yliokipi Tampereen musiikkiakatemiasta ja Pyynikki Sinfonia on siis Tempo-palkinto ehdokkaana ja tässä ollaan keskusteltu tästä orkesterin toiminnasta ja kuinka se toimii ja mihinkä se tähtää ja niin edespäin. Eli mainitsit tuossa tuon maaliskuun konsertin, niin mitä kaikkea tämän vuoden puolella on tulossa Pyynikki Sinfonialle? No tosiaan maaliskuussa soitetaan Sibeliuksen Pelias ja Melisande tästä niin sanotusti tämmöistä niin kuin perusohjelmistosta. Sitten meillä tulee Lotta Vennakosken Haava niminen teos, eli se edustaa tätä aikamme musiikkia. Ja sitten Francis Poulenc'in Sinfonietta, joka on sitten taas sellainen teos, joka sitten taas ei ole ihan sitä, niin kuin, ei kuulu näihin niin kuin 10 säveltäjän 10 teokseen, jota niin kuin riesaksi asti soitetaan. Että totta kai meillä on mahdollisuus niin kuin, hyviä edustavia teoksia tuoda tähän konseptiohjelmistoon ja sitä kautta myöskin sitten täydentää tätä vaikka tamperelaistakin niin kuin, konseptitarjontaa. Juuri näin. Tämä on niin kuin tulossa nyt tässä seuraavana. Sitten tietysti muita kohokohtia on meidän syksyllä. Tulee Ilkka Kuusiston Muumio-opera yhteistyössä Valkeakosken teatterin kanssa, jossa meidän Pyynikki Sinfonia on mukana tietysti ja sitten meidän solistit sitten opiskelijoista ja näin poispäin. Ja sitten ehkä vielä taas loppukeväästä niin on sitten tämä meidän orkesteriakatemiatoiminnan kohokohta, eli meillä pyörii siis Tampereen Filharmonian kanssa nyt jo 3. vuotta Tampereen orkesteriakatemiatoiminta, jossa Filharmonian soittajia käy koutsaamassa meillä opiskelijoita orkesterisoitossa. Ja nyt tässä sitten kuukauden sisään on sitten pruuvit, jossa sitten on mahdollisuus päästä soittamaan Filharmonian konserttiin. Okei. Osa sinne pulttiin mukaan sitten koessoiton kautta. No niin. Että huhtikuun lopussa on sitten Santti Matonis Rouvali johtaa Hatsaturian ja konsertillisen, niin siihen tietysti opiskelijat valmistautuu. Ja on valmistautunut koko vuoden, mutta semmoinen pieni porkkana siellä on sitten vielä tämän toiminnan kautta. Eli tälläkin tavalla saadaan sitten, kun tehdään ammattilaisten kanssa ja annetaan ikään kuin ihan aitoja mahdollisuuksia päästä mukaan tähän toimintaan ihan ammatillisessa mielessä. Kyllä, juuri näin, että tosiaan tämä orkesteriakatemian koulutus on niin kuin sillä tavalla pitkäjänteistä, että koko vuoden ajan siinä lukuvuoden ajan töitä tehdään ja se valmennus ja se koutsaus tavallaan, se opiskelu on niin kuin se pääpointti. Mutta sitten lopussa on tämmöinen bonus, tämmöinen pieni porkkana, pruuvien kautta olisi mahdollisuus päästä vielä sitten soittamaan myöskin sen koutsin viereen sinne Filharmonian ihan oikeaan konserttiin.
Joo, tämähän on. Kuulostaa hienolta. Vieraana siis Markus Yliokipyynikki sinfonian toiminnan taiteellisesta tuotannosta vastaava. Ja Tempo-palkinnon äänestys päättyy ensi lauantaina, eli voi käydä laittamassa Pyynikki-sinfonialle äänensä, jos ei ole vielä käynyt äänestämässä. Ja mä toivotan Pyynikki-sinfonialle paljon onnea matkaan ja kiitoksia kovasti vierailusta. Kiitos.